Mä asun ryhmäkodissa. Se on yksi ja mun huone on yksi. Ja mun on aina kotiavain aina mukana. No välillä on kärsivällinen loppu. No mä mie oma huone. Itselle, että meidän oma huoneensa ei muu auta. Ja jos mun on suututta, mä en puhu kenellekään. Mä menen ulos ja purkaan siellä. Sanon tiukkoja sana itselle, että ei mennä mihinkään. Jos on suuttunut, niin mä menen aina, kun joka kävelen rappuhe ylös ja alas, jos on niin hirveän niin energinen. Jos on semmonen, jos on niin energinen ja jos on käytä joka päivä jotain tiettyä asioita, niin suuttumiseen. Jos ohjaajassa näitä, mene rappuhe. Niin mä menen ihan tahansa hidaan. Kun mä huomasin, kun jotain tekee, niin se hermos menee ohi.